Vauxhall Deluxe. Siinä on vähän ollut Deluxia. Vähän tulee mieleen tommonen. Siinä on jotkut. Noi aluflääkenit ei kuulu kyllä. Se on joku aikoinaan tuunannut. Katsotaan vähän. On taas niin pesuri, jos pitänyt ottaa hukkaan. Ei saa ovea muuta kuin katsotaan, jos se kännykän. Niin. Simmo. On muuten aika hieno toi ratti ja toi. Hieno näköinen toi kabiini. Ja pikkuinen, ihan pikkuinen tommonen toi vaihdekeppi tuossa. Katsotaan vähän edestäkin. Se rupes kiinnostamaan. Vauxhall on vähän just semmonen, että ei kauhean suosittuu. Tää on tyylikäs. Jumalauta. Se on muuten pannukin paikalla. Tää on hieno. Ja sitten on tietysti siis se makkaa, mutta hieno.